Rahat on loppu, tai niin hallitus on ainakin halunnut selittää meille viimeiset pari vuotta. Silti tällä hetkellä puoliväliriihestä kuuluu, että hallitus haluaisi laskea verotusta kaikkein hyvätuloisimmilta. Tämä tilanteessa, jos me ollaan useampi vuosi leikattu sitä kaikkein eniten tarvitsevilta. Samaan aikaan taloustieteilijät sanoo, että ne nykyiset toimet, joita puoliväliriihessä ollaan suunniteltu, tulee vaan nostaa Suomen velka-astetta. Ja jotenkin meidän pitäisi mukaan uskoa, että nykyiset hallituspuolueet on jotenkin taloudenhoidon ammattilaisia. Siellä ei ketään kiinnosta pätkääkään, että taittuuko Suomen velka-aste. Kristillisdemokraatteja kiinnostaa ainoastaan se, että seksuaalivähemmistöä saa edelleen eheyttää. Perussuomalaisia se, että pakolaiset saa potkia päähän ja jollei niitä ole tarjolla, niin kelpaa myös suomalainen vähän huonompi osainen. RKP se, että ruotsin kielen asema säilyy ja että Pohjanmaalla saa edelleen kiduttaa minkkejä. Ja samaan aikaan kokoomus naureskelee matkalla pankkiin, kun on onnistunut kääriä kaikkien rahat. Kyllä alkaa pikkasen huolettaa, että missä kunnosta meidän valtio on, jos tätä joudutaan vielä pari vuotta katsomaan. Mä oon aivan samaa mieltä, että joo, Suomessa on aika kova tuo progressiivinen veroaste, mutta tämä ei ole se hetki, kun sitä täytyy lähteä laskemaan.